saa tilanteen purkamaan ja nyt tullaan näppärästi. Pienillä näppärillä harhautuksilla tulee sieltä Heikkinen. Kääntää laitaan Sadat. Sadatin pitkä tavoittelee Frederiksen ja Frederiksen alueella ja siellä on. Musa siirtyy 1-0 johto. Nopea vastahyökkäys. Ottelua käynnissä sen 7. minuutti. John Frederiksen vie kotijoukkueen 1-0 johtoon. Tässä vielä tuo Sadatin keskityspallo ja sinne se menee Frederikseen ja pallo maaliin. Heikkinen jälleen saa Musa vastahyökkäystä aikaiseksi. Siitä tulee Aalto ja vetää ja sinne menee. Juuso Aalto ja 2-0. Heikkinen antaa tällä kertaa näppärän avaavan syötön ja näin. Kylläpäs tämä ottelu nyt menee erikoisesti koko ajan. Pelataan toisessa päässä ja sitten toiseen päähän. Tehdään maaleja. Juho Heikkisen näppärä syöttö siitä välistä löytää Juuso Aallon ja Aalto sijoittaa tarkasti, varmasti 16 peliminuutti käynnissä ja Musa jo 2-0 johtoon. Sanun uudelleen keskellä, sen jälkeen hakee juoksupalloa Dumbialle ja Dumbia pääseekin siitä Pihlaisesta ohitse. Sen jälkeen syöttöpallo keskialueelle, mutta Musan puolustus ainakin hetkellisesti pystyy tilanteen purkamaan, paine jatkuu kuitenkin. Jälleen Dumbia. Dumbian keskityspallo menee pitkälle. Joko tulee vetopaikka siitä ja nyt tulee. Ja sieltä se kavennus tulee. Pahkasalo maalin tekijänä. Kavennus 31. peliminuutti käynnissä ja lukemat 2-1. Pahkasalo maalin tekijänä. Katsellaan tässä tuo tilanne vielä tulee. Siitä purkua taaksepäin kääntö keskelle ja Pahkasalo pistää pallon sisään. Ja näin lukemat ovat taululla 2-1. Ei pääse vieläkään välillä, joka jo tuli tuolta äskeisestä vapaa-potkutilanteesta juosten takaisin tilanteeseen. Nyt on Dumbialla paikka, nyt on Dumbialla paikka, paikka, paikka! Ja sinnehän se menee. Dumbia hallitsee tilanteen loppuun saakka. Ja 52. peliminuutti käynnissä. Ja tämä ottelu lukemissa 2-2. Aboubakar Dumbia maalin tekijänä. Ja se oli hänelle tämällä kaudelle toinen maali. Dumbia näppärästi kyllä. Hienosti pistää tuosta tilanteesta. Hakee. Ei mene perille. Tuo syöttö. Abe oli siellä jo 16 rajalla juoksemassa tilanteeseen. Paine kuitenkin edelleen jatkuu ja tämä menee vähän pitkälle. Frederiksen pääsee puskemaan ja Frederiksen puskee pallon maaliin. Mitä tekee tässä tilanteessa nyt sitten? Ainakin tuomaristo on tässä valmiina juoksemaan tuonne keskialueelle. Frederikseen puskee pallon sisään ja näin Musa siirtyy 3-2 johtoon. Ja samassa tilanteessa sitten kyllä Lasarev loukkaa Frederikseen maalin tekijä. 90. minuutti on käynnissä.